Wednesday plus Nevermore Survive the Slasher. Tänään pelataan tällaista peliä. Tää on ilmeisesti joku kauhupeli. Mä en oo koskaan ennen tätä pelannut, mut nyt lähdetään testaamaan. Ikäraja näköjään plus 9. Okei, täällä ollaan. Nyt lähtee käyntiin peli. Mä vedin jo yhden rundin itseasiassa tossa läpi. Se oli Backrooms, mutta siinä ei oikein tapahtunut mitään, joten mä en varmaan ehkä jätä sitä tähän näin. Mutta tervetuloa kanavalle. Mä ajattelin, että mä tosiaan lähden testailemaan tällaista kauhupeliä. Tää on varmaan samanlainen kuin toi Survive the Killer. Tässä on vaan eri tappajat ja eri mapit, mutta hyvin samantyyppinen todennäköisesti. Tai ainakin mitä mä nyt näin tota edellistä. Ja tässä on nyt siis mappina Nevermore, eli tää Netflix-sarjasta Wednesday. Mä en oo nähnyt sitä kyseistä sarjaa, mutta tää näyttää hyvältä. Mä käy tsekkaa, mitä kaikkea täältä löydetään. Käydään katsomaan tätä. Oh yeah. Hei, täältä lähti tää tanssi käyntiin. Tai tää musiikki, okei. Harmi kyllä, mä en voi jättää tätä näin tekijänoikeuksien takia tähän näin, mutta vedetään omilla biiseillä. Pakko vähän tanssi leikin hengelläni. Ees mitä. Mä otan sen riski. Pakkohan tässä vähän vetää puukin. Tässä samalla kun mä odottelen, että mut varmaan kohta napataan hengiltä, niin tossa on tossa sivussa oikealla näkyy toi tommonen daily taski. Eli se on ihan sama juttu kuin tossa siinä toisessa Survive the Killerissa. Eli mun pitäisi tehdä noita tehtäviä, mutta ehkä mä nyt lähden liikkeelle tästä. Onks tää DJ-koppi? Katsotaan sitä tänään. On joo, täällä on vehkeet sun muut. Okei, ehkä mä nyt lähden liikkeelle. Eli tuolla, nyt mä näen ne silmässä tuolla noin. Muut. Oh no, mitä täällä on käynyt? En mä voi enää pelastaa, okei. Ei vitsi, se on tossa se tappaja. Äkkiä veke. Miten mä en nähnyt sitä ollenkaan? Se hohtaa punaisena. Mennään nopea pois täältä. Okei, noi on tuo patsaan päällä, noi pelaajat. Mä menen sitä tänne näin. Mulla on siis nää ihan alkujutut. Mulla on toi ensimmäinen tappaja ja sitten se eka puukko. Mä en oo vielä ostanut yhtään mitään tässä pelissä. Mä en oo kattonut itseasiassa koko valikkoa. Mutta tässä varmaan on sellaiset. Okei, mennään. Ei, mitä vitsi! Se oli mun selän takana. Mä en kuule eikä nää mitään. Oh yes. Ihanaa, kiitos. Okei, hei, täällä on tyyppi. Okei, mä pelastan äkkiä. Tässä kantsii pelastaa porukkaa, jos haluaa noita rahoja tai pisteitä, millä sä voit ostaa tuot valikosta. Tässä on aika paljon kaikkea, mitä pitäisi tehdä tässä pelissä. Aika monta rundia joudut kyllä pelaa, että saat noin täyteen. Siellä oli muuten tappaja, mene sinne. Tässä ei ole enää paljon aikaa jäljellä kyllä. Oh no, siellä on pelastettava, okei. Mä yritän nyt hyödyntää. Auta, ei vitsi, you died! Noniin. No, mä sentään kuolin auttaessa. Tää oli hyvä. Okei, seuraava. Mä valkkasin tosta Asylumin. Mä haluaisin sen katsoa, minkälainen se on, mutta katsotaan, mikä sieltä tulee. Enimmistö ainakin äänesti sitä, mutta varmaksi ei voi mennä sanomaan. Okei, katsotaan. Joku olisi halunnut Backroomsin. Nyt se sitten valkkaa Oi, mitä? Kato! Nyt tuli killeri kohdalle. Eli nyt mun pitää olla se. Okei. Mulla on tällainen hahmo. Pistin tanssiksi tämänkin kanssa. Okei, nyt lähtee käyntiin. Tää on varmaan se eka hahmo, mä oletan. Mä en oo ihan varma, mutta mä en oo vieläkään kattonut sitä valikkoa. Mä oon tosi aikaa saava. Mä yritän nyt nappaa mahdollisimman monta. Tässä on jotain vihreät kalloja. Mä en tiedä mitä ne on. En mä löydä ketään. Tää Asylumi vaikuttaa tosi vaikealta. Mun pitäis varmaan kattoo nyt. Tässä on. Yes. Nyt lähdetään niittämään. Okei, mä en viti jäädä tohon hirveen lähelle. Mennään. Tänne puuovi ei pääse. Okei. Mennään tänne. Tuolla olisi ollut toi vihreä kallo. Oh no, siellä ollaan jo pelastamassa. Mun täytyy mennä. Nyt täytyy mennä takas. Okei, mihin se. Yksi oli mun selän takana. Mihin se ehti mennä? Menikö se tänne näin? Hei, tuolla on yksi. Se oli varmaan tää. Ai. Okei, mä menen tonne takaspäin. Tuo näkyy silmät. Oh no, siellä ollaan pelastamassa jo. Niin.
hittiä tulee. Mä oon hyvin pahoillani tästä näin, mutta... You gotta do what you gotta do. Eikä mun aika loppu. Voi vitsi. Yksi jäi. Okei. Mä en tiedä, porukka vissiin taisi häipyä tästä pelistä. Okei, mennään seuraavaa. Nyt täällä on taas votingin menossa. Mä haluaisin tämän hospitalin. Okei, kukaan muu ei halua. Kaikki haluavat Nevermorein. En mä yhtään ihmettele. Se on varmaan nyt niin sellainen ajankohtainen. Katsotaas nyt tätä shoppia. Ei ehtinyt hetkinen, mikä. Harry Bum haluaa tradee. En mä suostu tradee, kun hänellä on vissiin sama puukko kuin mulla ja mulla on tää ensi puukko, niin hän ei saisi mitään hyvää. Ei siinä olisi mitään järkeä. Enkä kyllä haluaisi antaa kellekään mitään surkeeta, vaikka en mä tiedä, onko tää ensi puukko nyt mikään surkea. Tää nyt vaan sattuu olemaan se eka. Okei, kaikki kerää näitä kalloja. Nää on ilmeisesti jotain. Mä en tiedä, mitä nää tekee. Onko tää joku heltti juttu vai mikä tää on? Kertokaa, jos tiedätte. Koska mä en. Hetkinen, täältä löytyy tällainen. Onkohan tää joku sen sarjahahmo? Ei mitään tietoa. Mulle toimisi läpi Harry Potteristakin. Oh my god, täällä on slasheri. Se on muuten Wednesday, onks toi se vai? Tässä voi varmaan ostaa sen hahmon. Se oli siinä alkukuvassa, kun avasin tän pelin, niin mun mielestä toi näytti siltä. Toi hahmo. Okei, hei, tuolla on joku. Tuolla tarvii joku apua. Mennään äkkiä tonne noin. Jännässä paikassa. Okei, tää on aika tämmönen turvallinen pelastuspaikka. Jes. Kyllä tää vähän edistyy tässä. Mä en tiedä, mä en varmaan ehkä vedä noit kaikkia tolppia täyteen. En yritä, että mä en pelaa ehkä niin kauan tätä peliä. Se vaatis varmaan aika kauan pelaamista, mutta hei, täällä on pelastettavia. Jes, nyt nuo peliikkeelle. Mä menen tänne tanssipaikalle, katsotaan. Ei kun ei tää ollutkaan se, mä oon ihan seksi. Ei vitsi, toi on tuolla. Mä oon ihan sekasin tässä näin. Mä en tiedä, mihin mä ois menossa. Tässä vaan hyppii ympyrää joka suuntaan. Se on täällä varmaan. Joo, se on täällä. Täällä on kaikki pelaajat. Pitäisikö itekin mennä tähän riviin? Tää on tosi vaarallista. Sehän tulee tänne hetkessä. Se on jo täällä! Apua! Tää ei mennyt yhtään hyvin. Onhan se Wednesday, sehän se on. Yksi on tuo puussa. Okei, nyt täytyy keksiä joku keino, miten tästä pääsee pelastautuu. Okei, hän jäi tänne paikan päälle. Vissi lähtee. Okei, katsotaan. Hei, tuolla näkyy vihreät. Tonne. Tää on mun ainut chance. Noni, yes. Kiitos! Ei vitsi, mitä nyt on täällä? Ei, nyt mä yritän pelastaa nää. Pakko hyppii. Ei. Viimeisin voimin hyppitä. Ei, you died. Se oli siinä. Wednesday voitti. Nonni, täällä näkyy nää recent updateit näköjään. Täällä on vaikka mitä. Mutta mä voisin nyt katsoa tätä shoppia, kun tässä on hyvin aikaa, kun tuo menee toi peli vielä käynnissä. Niin mulla on 555. Niin mä ostan täältä tän ametyst-knifein. Et mä oon nyt vähän niinku edistynyt edes tässä pelissä. Ja täällä näkyy tää Wednesday. Noniin, nyt mä käytin kaikki fyrkat tohon. Ei voi ostaa sitä Wednesdaytä. Mutta ehkä mä saan kerättyä vielä ne, niin voin ostaa sen tossa myöhemmin. Täällä on aika siistin näköisiä tappajia. Osa on näköjään Robuxilla ostettavissa tässä näin. Sitten täytyy olla jo ultimaattinen fani tähän peliin. Okei. Odotetaan seuraavaa sit matsia. Katsotaan, mikä tuli tästä lopputulokseksi. Se tulee nimittäin ihan just, koska tuossa on enää 20 sekkaa jäljellä. Ja itse asiassa, eihän mä en ottanut sitä käyttöön. Mistä mä saan sen hetkinen? Eiku tossa, my stuff. Tuolla. Noniin, siinä on lopputulos. Slasheri oli tehokas. Muutama pääs vaan pakoon tosta noin näköjään. Okei, seuraava on Manori. Tai mä valkkasin Manori, mutta katsotaan tuleeko Manori siitä. Nyt valkkaa killeriä. Sieltä valkkautu. Okei. Nyt katsotaan mikä tulee mapiksi. Ready or not, here I come. Onks tää se Manori? Okei, lähdetään heti hakemaan näitä kalloja joka paikassa. Ois kyllä niin kiva tietää mitä nää tekee. Onkohan nää nyt joku heltti juttu? En mä tiiä.
Todennäköisesti. Kaikki juoksee näiden perästä täällä näin. Täytyy varmaan mennä sisään tohon taloon kohta. Mikä tää on? Joku mase vai? Apua, se slasheri muuten tuli just tohon viereen spavnas. Vaarallista, ei vitsi. Okei, mä menen tänne. Okei, otetaan tää vika. Niin se meni se slasheri, mä en näe sitä. Meniks tonne sisään vai? Hetkinen. Tässä on ihan hauska, kun tässä on tämmöset kunnon äänitehosteet. Tässä ei vitsi, siellähän se on! Se tuli suoraan eteen. Voi ei, se... Mä tajun... mitä? Kiva asento. Okei. Tää ei mennyt hyvin, mä vaan täällä niinku patsastelen kattomassa. Kivat on äänet ja kivat on kuvat ja kaikkea, mutta tota... Älä keskity peliin, älä. Okei. Tää jäi pitää vahtia näköjään. Mä yritän mennä tänne kulmalle, katsotaan sitä. Jes, sieltä tulee kapibara. Oh no, nyt nope! Jes. Okei, nyt pitää päästä äkkiä haneen. Mä haluun päästä vielä tohon talon sisään, mä en ole kertaakaan ollut. Mennään sinne. Mistä sinne mennään, mä en tiedä. Mistä ovi aukkoo? Onks täällä puolella? Okei, se on tossa on näköjään portaat. Mennäänpä sisään katsomaan, mitä täällä on. Okei, tää on tämmönen. Apua! Tässä olikin näköjään rikkinäiset portaat. Hei, täällä on näitä kalloja. Otetaan nää. Tässä oli viereisessäkin. Mä jään jumiin näköjään joka paikka. Täällä on tota, tällainen kriipitunnelma. Tää voi olla vähän vaarallista, kun jäädä tähän. Ehkä tota... Näihin huoneisiin ei ehkä kannattaisi jäädä, mutta mä vähän tsekkaan, mitä täältä löytyy. Oikein kiva sisustus. Ei vitsi, nyt se on tossa. Eikä, mä äkkiä tänne. Ei, nyt mä oon muuten huonossa paikassa. Ei! Ei, ei. Mitä ihmettä? Lähtikö se menemään? Mä voin mennä tänne näköjään. Joo, tää on tosi hyvä piilo. En mä tiedä, mitä tossa tapahtuu, mutta slasheri ei tullut hakemaan mua. Onkohan se tossa takana? Mä en uskalla... Mä lähden nyt kuitenkin. Okei. Ei sitä ainakaan näy täällä näin. Minkähän takia se ei tullut hakemaan? Mä olin ihan varma, että toi oli kyllä nyt kuoleman paikka. Se on varmaan jossain täällä näin tota... Vai onko se mennyt ulos? Okei, ehkä mä voisin yrittää mennä piiloon jonnekin. Porukkaa täällä näin seinillä piilos. Jos mä menen vaikka tota... Mä menen tähän näin. Tässä ei enää paljon aikaa. Okei. Okay. Tuolla on liikettä. Mä en uskalla nyt mennä pelastaa ketään. Oh no, tuo näkyy punaista. Ready or not, here I come. Mä yritän nyt vaan selviä. Tässä on niin vähän aikaa enää. Hei, se on tuolla. Se on tuo ulkona. Nyt se menee tosta ohi. Siellä se menee. Oh no. Mennään. Ei kun hetkinen, aika loppuu. Yes. Okei, siinä näkyy lopputulos, miten tossa kävi. Hyvä slasher. Okei, mä luulen, että mä aloin lopettelemaan tähän näin, mutta mä käyn vielä kerran täällä näin. Nimittäin mä saan nyt kerätty rahaa tähän Wednesday-hahmoon, jotenka mäpä käyn nytten ostoksilla. Ja otetaan tosta vielä toi käyttöön, että sitten joskus, jos vielä pelaen, niin mulla on sellainen. Ja hei, mä unohdin kokonaan. Täällä oli tällainen joku koodi, mikä voi käyttää. Niin laitetaan tää tänne Nevermore ja Redeem, niin siitä saa näköjään 150 tonne noin lisäksi. Eli kannattaa käydä käyttää toi. Mut hei, nyt mä aloin lopettelee tätä videota tähän näin. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tän näin. Ja nyt mä haluan toivottaa kaikille oikein ihanaa joulua. Ja muistakaa nauttia herkuista ja muistakaa nauttia hyvästä seurasta. Ei muuta kuin moikkaa!